on. Whoa, bananas. Come on. Whoa. No. Whoa. Nice, nice. Hook us up. Okay. Hook us up. Okay, let's go. Berries? Yeah, 100. But a blues. Come on, blues. 100. Watermelon? Come on. Watermelons? 100? Apples. Oh, wait. Blueberries? Yes! Oh my god! Give it to us. Tins, berries, plums, Okay. Rockwood is though. Rockwood, I mean, like, ew, bro. Let's go. Stop. Oh, nice. I mean, something like that. That one's at 5x without. There you go. There you go. All right. Sit down. I mean, we're still down a lot, but hey, we got something. Kitty cats. Now, that would have 25 eggs. Oh. You're done. Goodbye. Yeah, it's goodbye. It's good morning. Good morning. Oh, nice. Nice. It's not a personal best yet, but it looks like the personal best has a long face. Question is why? Why the long face? All right, 29,650. I mean, we're still down a lot, but what a... We need base hits, guys. We need double XP. We need a Dorito chip bag. A fucking Mountain Dew. We need something here. Come on. Come on, fella. Guys, give me double XP weekend. Come on. I need Dorito chip bags. Please, bro. Yes, yes. Come on. Come on now. Come on. Come on. You gotta get there. Come on. Not you. We don't need much. Yeah, baby! Is that gonna be enough? Yes, it is. Nice. I thought it was gonna be enough for a minute. It was so spread out. Beautiful. Let's go. Come on. Double XP, fellas. Give me your Mountain Dew chip bags. Or Dorito chip bags, sorry. Nice. We're already at profit. Everything else is gravy from here. Come on, big one. Colossal, big. Oh, that's profit. That is fucking profit. Come on, hey, we get to round three here. I'm gonna squirt. Come on, round three! Is that gonna be enough? Is it gonna be? It is! Let's go! Come on! Come on, bro, this is it. Oh, come on. Let's stop fucking around here. Come on. Big one. Big. Yeah! Oh my god! Shania!
Shania! Shania! Shania! Oh my god! Ah! Oh my god! Oh my god! Oh, Mary! Hey! I told ya! Hey! Look at me! Look at me! I told you! I told each and every one of you guys this thing was ready to fucking pay! Get it going, guys! Get it going! Get it fucking going, bro! What's my name? What is my name? Tell me! Let's go! Connect alle fire nå. Ok, de lilla, de connecter i hvert fall. Ja, det Gem & Jersey reskin, ja. 3K. Oh, nei, så connecter vi ikke den. Å, fy faen, det hadde vært så massive. Men det blir massive. Dette her, nå går de vekk fra hverandre igjen. Oi, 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 oi. Hadde vært 144 kom i det siste, ja, det hadde det, men jeg er fornøyd. Jeg er jævlig fornøyd. Åh, blues i... 13 kom! Kom her, har vi ett spin til? Vi har to spin til! 64 kom inn på nå! Nei! For helvete, ikke den spin! Ok, det er rolig. Rolig. Det er 60. No pompikaa vaikka tolleen päin, sit pompikaa taas vaikka yhteen tai jotain. Kattokaa, yhteen nyt. No joo, tota raparperia mitä onkaan. Yhteen tosta. Noin. Noin. Ylös vaikka. Joo. Tässä on aihioo! Tässä on aihioo! 139. Tässä on hullu potentiaali nyt, pojat. Nyt on niinku potential. Nyt ette vaan luiki vittu! Ylöspäin mieluit, älä lähtee. No joo. Oikealle. Yes. Hei, vitun näätä. Okei, nää on ne yhdessä sentään. Okei, uusi purnukka tuli. Tonne mansikka. Okei, no joo. Alas silleen, että mansikat konnektaa. Oi vittu! Nää sivulle ja mansikat! Siitä äijille! Mitä mä sanoin äijältä? Ja jatkaa! Mansikoita lisää! Lisää mansikoita! Anna tulla vaan! Kahek sieltä äijät! Mä sanoin, että me otetaan profiittia tästä! Mitä mä sanoin teille? Me otetaan profiittia tästä, hä? Kattokaa vielä lisää ja anna vaan niitä kaikki tänne näin vaan. Jumalauta äijät. Alaspäin vaikka molemmat. Alaspäin ja... Okei, joo käy. Käy. Siitä lisää vaan. Okei, pojat.
Siitä lisää! Mä sanoin, me otetaan, että me otetaan profiittia tästä! Mitä te huudatte, että me ei oteta profiittia vai? Itse kunkin otetaan profiittia! Ei oteta profiittia vai? Koko ilta me otetaan profiittia täällä! Anna vaan lisää! Lisää, lisää! Nyt osui jotain huike! Onks siinä mitään chanssiä? En tiedä, onko mitä. Siit pojat, semmoi pikkunen. Pojat, mitä te sanoitte? Mitä te sanoitte? Mitä te sanoitte siitä? Semmoi. Ja kato yhteen siitä vielä. Et viittis osuu vaikka, no okei, sieltä osuu, joo joo. Nää osuu vähän, joo, ylöspäin, joo. Okei, osuuko? Mansikoilla osuu. No joo, otetaan tommoi vielä tohon. Otetaan vaan tommoi tohon vielä. Otetaan tommoikin vaikka tohon. Paljon täältä tulee pois. Hetkone. Okei, otetaan mansikoilla vielä kerran. Otetaan kerta kialon päälle vielä. Laita vaikka kialoa sinne seuraavaksi. Ihan sama. Otetaan se melkein 10 000 äksiä. Otetaan se melkein se 10 000 äksiä. Ai vittu. Äijät, mä sanoin tänään ennen kimppaa, että harmi kun ne, jotka ei tullut kimppaan mukaan, kun tänään otetaan nimittäin vitusti massi ulos. Harmi kun te ette tullut kimppaan mukaan. Nimittäin nyt pojat ollaan ottamassa sitä massia ulos.